Kun sitä on aikanaan reissumieheksi alkanut, niin ei voi jäädä oleskelemaan yhteen paikkaan liian pitkäksi aikaa. Suksitehtaalla on onneksi osaava porukka, eikä yhtään pelota jättää hommia heidän haltuunsa. Ja sekin, että silloin kun pitää lähteä, niin täältähän pääsee. Itse tykkään käyttää rautatieverkkoa. Sitä minä en ole vaan koskaan ymmärtänyt, että miksi täältä pitäisi kenenkään lähteä.